Ootko nähnyt tämmösten paikasta? Tää on mun oma keksi. Miksi on perse niinku ton menossa? Ihmeteltiin, kun tulitte alas. Kuski oli siinä väärinpäin. Ja kuski oli normipäivä. Hyviä juttuja selkeästi. Kyllä. Kello on kuitenkin puolen päivän ylittäneet. Ollaan jo tässä kohdassa menossa. Toisaalta voi niin kuin turvallisesti olettaa, että sama linja jatkuu. Ja tuskin muuttuu kovin hirveä. Jutut ei ainakaan... Vielä Aika. Ja nyt sitten vielä levikoulutus.
do on the Discovery Channel. But mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, we're nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, we're nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, we're nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Ei edes kondulla asia. Kiitos paljon. Sä olit mun ainut ystävä, kun oltimme kesät yhdessä. Sä olit mun kissanainen, et tahtonut olla niin kuin muut. Ei sit huomannut taivaan tähdet ja kuu. Olen kaivannut sinua kyllikin, kun kohtalon tuuli kaarna laivaa keinuttaa. Sinä viestä lehdessä kyllistit, ja mua juoppo rentuksi pystyy baarissa solataan. Sinä miestä lehdessä pyllistit, ja mua juoppo rentoksi pysty baarissa solataan. Pili esiin, ei ammuta. No joku strategia kuitenkin, että... Näkyy, no, oi jumala, se keltainen lippu. Mä nappasin, nappasin ensimmäisen sieltä. Me tiesin, että se on ollut siinä hirveä kärsä esiin. Pohja, sit se alkaa tulemaan. Hartiat kiinni. Hartiat kiinni. Vasen laita sieltä.
No niin. Tähtäys. Laukaus. Okei, jes! Olis me apua nyt, kun mulla oli varmi. Pauka. Taas on varmasti. Ai vittu! Rankastaa muuten. Mulla oli varmistin päällä. Sama homma. Mietin sen toisiaan pois. Tulee. Kaksi hittiä, kyynärpäähän ja tuo kylki. Mikä tuo kyynärpää meni näin, se on joo. Jees, me kuulii vielä. Vittuusti. Broidit! Täällä on joku 30 polttaa ainakin. Mun Jani.